Kaarinin ja Danielin saavuttua lähdimme kohti Grenadiineja ja Tobacco Keysin paratiisia. Yön yli purjehdus St. Lucian ohitoi meidät Bequem saarelle. And there he goes! Rajamuodollisuuksien jälkeen oli aika pärskähtää veteen ja lähteä ihmettelemään Bequem kaupunkia. Bequem saarella kaikki toimii purjehduksen ehdoilla. Jopa ravintoloiden pöytävaraukset voi tehdä VHF-radiolla. Legendan mukaan Fort Hamiltonin harhalaukaus aiheuttaa niemestä puuttuvan palan. So, alles gestoßen. Tobacco Keys. Niin, 10 vuotta sitten tätä ruvettiin puuhaamaan. Istuttiin La Trinityssä hostellin parvekkeella kynttilänvalossa, kun oli sähköt mennyt poikki ja mietittiin, että miten sitä Karibiaa voisi tehdä ihan vähän niin kuin enemmän kunnolla. Joo. Omalla veneellähän se on tänne tultua. Ja... Kyllä nyt kelpaa nauttia siitä pitkäjänteisen työn tuloksesta. Ensin purjehdittiin paljon hellulla, sitten tehtiin Saksassa kaikki vaadittavat purjehduspaperit, vuokrailtiin veneitä, hankittiin ensimmäinen oma vene, purjehdittiin sillä paljon, hankittiin toinen oma vene, sillä sitten tehtiin vähän pidempiä reissuja ja nyt sitten... Ja konkreettisesti jotkut näistä asioista, esimerkiksi tämä riippumatto, tämä hattu on niin kuin hankittu 10 vuotta sitten. No okei, tämä hattu on kyllä toinen versio siitä sen jälkeen, mutta ne on hankittu nimenomaan niin kuin välittömästi sen hellupurjehduksen jälkeen, että pystyisi paremmin tekemään tällaisia juttuja. Niin. Ja nyt täällä olo on vähän se, että olisi yksityisellä omalla uimarannallaan. Meillä on tossa 2,5 tunnin kuluttua hummeri-illallinen varattuna ja sitä varten onneksi saadaan taksikyyti veneeltä rantaan ja takaisin, niin ei tarvitse soltaa tuolla.
Vekoihin palattua me päätimme ottaa poijupaikan, kun pääsimme suoraan dingilaiturin viereen. Pääsin ostoksille. Ja mukaan tarttui pieni pala mahonkia. Beckveltä Martiniikille saatiin ajaa vähän tiukemmilla tuulikulmilla, ja tuli taas mieleen, että se keulaluukku vuotaa vieläkin. Syö siitä niitä kaloja. Niin sofistikoituneen näköinen kissa, että semmoista jopa. Kyllä. Saint-Pierren kaupunki tuhoutui tulivuoren purkauksessa vuonna 1902. Yksi ainoasta selviytyneistä oli tyrmässä virunut Syberis. Loppuaika Martinikilla menikin sitten hollantilaisen armadan kanssa. Heidän kanssaan muun muassa printtailtiin osia ja käytiin erilaisilla retkillä. Port de Francein dingilaiturilla aallot painavat jollain laiturin alle, joten oli syytä käyttää peräankkuria. Osa on millimetrejä, osa on tuumakokoja näissä muttereissa. Näppärää. Taas rutisee.
matkalla Saint-Pierreen. Nyt on tämmönen aika harmaa päivä. Mennään aika laiskasti nyt pelkällä isopurjeella, kun täällä on aika isot puuskat aina silloin, kun näitä sadekuuroja tulee. Tällaisessa tasassa vedessä, joka on päästy purjehtimaan sitten ehkä Espanjan Rioen. Aikamoista. Vene ei heilu. Huomattavasti tilaa. Ja aamu lähtö kohti Dominikaa. Syö ehti just ennen meitä liikkeelle. Nyt ollaan tässä kapeakossa salmessa Martinikin ja Dominikan saaren välillä, eli nyt vaihdetaan taas EUsta ihan itsenäiseen maahan, Dominikaan. Martinikilla vierähti taas pari viikkoa tehokkaasti. Meillä oli aika paljon venekavereita tossa, joiden kanssa tehtiin kaiken näköistä, käytiin museoissa ja dingipurjehdittiin ja katsottiin auringonlaskuja ja ties mitä muuta. Mutta nyt on aika mennä seuraavaan paikkaan, eli Dominika on nyt sitten tämmönen aika retkeilykeskeinen saari, eli
Katsotaan millaisia vaellusreittejä sieltä sitten löytyy. Näissä salmissa aina tuulee kovaa, että nyt tää tuuli on koko ajan tällaista vähän yli 20 solmuja. Ja ihan mukavasti Windwayn ajaa vaihdettiin just niin se Genuasta tuohon Staysailiin. Tänään on tämmönen harvinainen kuiva päivä, eli tässä on ollut niinku sadekuuroja oikeastaan jatkuvasti viimeiset 2-3 viikkoa ja nyt kerrankin on vähän niinku sinisempi taivas. Kerrankin on riittävän tyyntä. Tää on odottanut ompelemistaan sitten Skotlannin. Kuten sanottu, kerrankin on riittävän tyyntä. Mihin ollaan menossa? Me ollaan menossa grillibileisiin. Sunnuntai ja grillibileet. Eat all you can, drink all you can. Kuulosti hyvältä diililtä. For us, it's a great pleasure and space to be here with you guys tonight, and we are happy that you came to participate in our barbecue, and it is our standard innovation we do for you people to raise funds, to provide your security, to maintain the moorings, and to make sure that we are a team who you can rely on when you come to Dominica. Yes, and as you know, Homie, she can fix it. You gotta teach her how to fix it. So what I'll teach you is see how far she goes, and then when she parks up. Don't feel afraid or be afraid to ask a question. Here's a crocodile. Look at that. So well, I think he told you guys a little bit about this area here. This is actually the house for the witch lady in the film Pirates of the Caribbean. It was constructed solely for that purpose.
It was working before. Yes. And this was where, well, I think you guys saw the movie, right? The Man's Chest, the second movie. Yeah. Right. So that is pretty much the ending. Right here is pretty much the ending of the movie. Yeah. So when all the pirates were standing in the water with the lights in their hand, and they came to the window, and the witch lady, Calypso, that's another swamp crab here. But this is one big happy family because mom, dad, brother, sister, uncle, grandmom, grandpa, great grandpa. The Rosa Reed grass. It's not a tree. It's a grass like the bamboo. So the bamboo is a reed. Reeds are grass. Okay? Example, some villages they call that the pink lavender, the red lavender, but it's not used in the cosmetic industry, no? Yeah. It's just the flower. So that's the green lily, green and white lily. That's red lily. That's a croton. I think maybe you guys have that in Europe. Over there, the little flowers. It's the same, it's another one. So it's a cashew tree. So first you have the flower, then comes the cashew nut. Yeah. So the smaller it is, the better the Yes, flavor. The more flavor. Okay. Yes.